Tää on kolikko tai tekkonen. Ihana. Tää on kuule noiduttu nenäpäivä kerjääjä. Ai on vai? On, on ne voi lippa se laittaa. On oita. Moi. Sano jotain. Jotain. Tää on kolikko tai kekkonen. Okei. Okay. Mä en mulle ei kyllä mitään kolikkoa, sori. Oh no. Okay. Nyt tuosta tulee puurohiutale. Okei. Okay. Anteeksi. Ei oo. Ihmiset varautunut meihin. Mitä? Mitä sä tapahtuu? Ui! Nyt tulee joku hirmunen ja tekee jotain hirmusta, kun mä vein. Tää tulee onnellinen nenäpäivän keräykseen osallistuja. Ui! Nenäpäivää, nenäpäivää, nenäpäivää on! Tänään auttaessaan lapsia maailmaan! Nenäpäivää, nenäpäivää, lapsi onneton! Pian avun saa ja oppi lukemaan! Kiitos sulle ja kiitos mulle, kun tulit auttamaan. Haaraa katkaistaan ja laulaa uudestaan. Nenäpäivä on! Kiitos. Mitä tapahtuu yläkerrasta? Ja mennään rytmiin. Ja sivulle yhteen sivulle polki. Nyt sivulle yhteen polki. Uudestaan. Neljä kertaa pyöräytin. Ja siitä kautta. Lisätään pyörä. Ja takaisin käsillä kautta. Sivulle. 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 Ja voi taakse seuraavaksi. Sivulle. Viimeinen. Ja sivuaskel. Sivulle yhteen. Sivulle yhteen. Ja me ollaan oltu virtuaalitunnilla. Hyvä leiniläin. Nyt sinne keräykseen rahaa nenäpäiville. Kyllä. Ja sieltä lipu pitkälle pitkälle taakse, polve ja ylös, polvi, napas, polve ja ylös. Toinen ote ja ylki ja ylös, uusi. Levellä, kaksi, yksi, pinnan alaosaan, someo maksimi. Hyvä näköistä, teessa. Nyt on sen alas, puoliväli. Lähetä testaa. Ala puoliskaan. Kesto liika. Ota tauko. Tervetulleet. Kiitos. Kiitos.